jotta sellainen päivä. Semmonen päivä tänään. Tänään on torstai. Torstai. Ollaan kierrelty nyt Vaasan ja Laihian segmenttejä ja alueita läpi. Torstai on toivoa täynnä, näin sanotaan, ja kyllähän meilläkin toivoa riitti, kunnes päästiin Stundarsiin, eli Vaasan, olisi tämä joku kotiseutumuseo kanssa tämä Joku Stundars. sinne suuntaan. Sieltä lähdettiin etsimään astiankuivauskaappia, mutta taustatoimitus oli tehnyt pienen virheen ja sieltä löytyy ainoastaan astiankuivausteline, ei siis astiankuivauskaappia, joka on Suomessa keksitty. Astiankuivausteline, Sitä oli jo aikaisemmin. Sitähän on ollut jo vaikka kuinka kauan, mutta astiankuivauskaappia me lähdettiin sieltä Mutta etsimään. se paikkana se Stundars kotiseutumuseo, mikä lie, oli äärimmäisen pelottava. Oli. Se oli semmoinen, kun olisi mennyt johonkin aavekaupunkiin, koska me mentiin sinne, siellä ei ollut ketään. Sitten siellä on ehkä 15 taloa siellä pellolla tai siinä nurmikolla. Sitten mennään johonkin ja siellä on niinku vanhoja mööpeleitä 1800-luvulta. Sitten tullaan yhteen huoneeseen. Mä katsoin eka, että siinä on jotain vahanukkeita, ne on ihan paikallaan siinä. Ja sitten lähti yhtäkkiä liikkeelle. Yhtäkkiä lähti liikkeelle. Mutta se yksihän teki jotain lettuja siinä sitten. Mutta ne liikkui niinku hidastetusti ja ne ei osannut suomea. Entäs se mamma sitten? Joo, siellä oli semmoinen lähempänä kuolemaa oleva mamma. 100-vuotias mamma. Siitä puuttui toinen silmä, se ei kuullut mitään. Ja se siellä oli jotain mattoa kutoa vai mitä se mahtoi virkata jotain siellä. Siinä virkkasi. Sinne mä en halua enää ikinä uudestaan. Siitä jäi tosi kylmät väreet. Tuli semmoinen olo, että se yrittää jotenkin vangita meidät sisäänsä. Joo. Ja niin kuin aika on pysähtynyt Kyllä. samalla tavalla kuin niillä ihmisillä. Mutta sieltä sitten ajateltiin, että no Laihialle. Laihialla on maailman paras ja hienoin nuukuusmuseo. Nuukuuren museo. No. Oli aika nuukaa kyllä se tarjontakin. Oli. Mikä sulla jäi mieleen siitä Nuukuuren museosta? Mulle jäi ehkä se opas, joka meitä kierrätti, vanha herra. Sillä riitti kyllä tarinoita sieltä, mutta se oli jotenkin sekava. Se oli tosi sekava. Me oltiin ainoat asiakkaat. Niin kuin kaikilta mahdollisilta vuosikymmeniltä. Ja oli hevosiin liittyvää, lottiin liittyvää, nuukuuteen liittyvää. Se oli semmoinen sekalainen kokonaisuus. Jos museo kulkee nimellä Nuukuuren museo, siis opasteet, kaikki tieopasteetkin oli sitä siihen viittaavia. Ja sitten se Nuukuuren museo, se oli tämmöinen pieni torppa. Ja siellä yksi pöytä, missä oli nuukuusesineitä. Että se ei vakuuttanut mua. Ei se vakuuttanut. Mutta se, mikä mut ehkä vakuutti, on tämä paikka, missä me nyt ollaan. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Joo. Ehkä ei saatu kauheasti näistä meidän vierailukohteista tänään irti, mutta leirintäpaikka on täydellinen. Me ollaan Tekojärven rannalla. Joo, ja kuka muistaa sen nimen? En minä. Kivi ja... Mun piti muistaa se loppu, mutta en muista. Niin tää on ihan mahtava oikeesti. Tässä on järjettömän iso Tekojärvi. Ja me ollaan grillikodassa. Tänne me jäädään nukkuautoon. Ja mulla on jalat jalkakylpyssä. Joo, me ostettiin toi sieltä yhdeltä kirpparilta, missä oli se kiukkunen eukko. Ja nyt päästään vihdoin viimein testaamaan jalkakylpyä. Kivi ja Levalammen Tekojärvi. Joo. Näin, faktat kuntoon. Joo, näihin tunnelmiin, näihin sanoihin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Keioslab päättää torstailta. Heippa. Oliko se siinä? On se siinä. Ei se nyt ollut täydellinen, mutta ei tässä ruveta mitään. Aika jaarittelua. Oli taas. Ei tässä nyt ruveta sen. Tossa on sun hyvä kylpeä nyt. On ihan vitu. Joo. Makkarat on ollut aika pitkään tossa. Otetaanko me vielä viimeinen klippi niin kuin loppuvideo, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten sammutetaan kamerat ja nautitaan vapaasta. Kyllä.